Niklas Gatelin huomenna lauantaina tulossa kotiottelu sarja kakkosena oleva Ilves Kissa ja vastaan, mitä ottelua lähdetään? No, toivottavasti lähdetään yhtenäisen porukkana ja taistelee yhdessä. Silmä varmasti päästään hyvin peliin mukaan ja vaaditaan kaikilta paljon duunia sitä kautta. Suhteellisen tehottoman alkukauden jälkeen Pöksytkin on saanut muutamia maaleja tehtyä ja johdat tällä hetkellä Pöksyjen maalitilastoa. Kerro vähän, että mitkä on ne eväät, millä saadaan vielä loppukaudessa tehtyä lisää maaleja. Mä koen, että hyökkäjänä mä aina halunnut palloja sinne maalille ja sieltähän niitä maaleja tehdään, että mä toivon, että me päästään tätä loppukautta vielä niin jäljellä kun on, niin toimittaa palloja vähän enemmän sinne boksiin ja sitä kautta voittaa matseja ja tekee maaleja enemmän. Te olette jo kertaalleen aikaisemmin pelannut Ilves Kissoja vastaan ja silloin tuli yhden maalin tappio. Minkä verran olette nyt käynyt vastustajia läpi ja mitä tiedätte, että minkälainen joukkue sieltä tulisi vastaan? Vastaan tulee varmasti aika samanlainen jengi mitä tässä ekassa kohtaamisessa. Liikuttaa palloa, taistelee pallosta ja taitava nippu. Siinä viime osaottelussa Kirri lähti vähän liian myöhään käyntiin. Nyt toivotaan, että ei anneta niitä maaleja siihen eteen ja aletaan me tekemään alkuun. Alkukaudesta on nähty ihan hyvin yleisöä paikalla täällä Laaksolahdessa. Minkä verran susta tuntuu, että siitä tulee boostia myös kentälle? Kyllä siitä tulee. Siitä tulee aina pieni lisäkiksi ja saa itsestään vielä se parikymmenen prosenttia lisää siihen, kun näkee, että siellä kaverit kannustaa, ystävät kannustaa ja kaikki, ketkä muutenkin on tullut paikan päälle, niin antaa aina lisäboosti siihen tekemiseen. Kiitos paljon, onnea ottelu. Kiitos. Vesa Nuorella huomenna lauantaina tulossa sarja kakkosena olevaa Ilves Kissoja vastaan. Tiukka ottelu Laaksolahdessa. Kerro vähän, että mistä lähtökohdista lähdetään otteluun. Ihan hyvin. Pojat, ketkä on ollut sairaana ja loukkaantunut, niin on alkanut tervehtyä. Et saadaan kyllä ihan hyvä nippu kasaan lauantaina. Muutama matkoilla, mutta ei hirveätä vaikutusta. Miten teillä on nyt ensimmäisenä kakkosen kaudella niin valmennustiimissä asia kehittynyt? Alkukausi lähti vähän heikosti liikkeelle, mutta nyt selvästi pelikin rupeaa rakentumaan paremmin. Niin kerrotko vähän, mikä se prosessi on ollut? Joo, me ollaan vähän muutettu tätä systeemiä. Että mä oon tullut takaisin tuohon valmennusryhmään mukaan ja sitten ollaan roolitettu vähän tarkemmin vielä. Ja Make Halstin Markus niin analysoi todella paljon meidän pelejä katsomusta käyttää ja sitä hyödynnetään sitten. Jaman tukena tehdään nyt kaikki isolla tiimillä. Minkälainen joukkue saadaan nyt lauantaina kasaan? Meillä tulee olemaan hyvä joukkue. Meillä on yksi paluumuuttaja, joka on ollut pitkään loukkaantunut, niin tulee pelaamaan nyt lauantaina. Ja katsotaan nyt, miten äijien käy lauantaina.